Päivää. Käydäänpä vähän katsomassa, miltä täällä palstalla näyttää. 5 vuotta sitten tehty hakkuita tähän harvennusta, ensiharvennusta ja sitten päätehakkuu, johon jätettiin sitten suojuspuusto. Ja se on nyt luontaisesti lähtenyt uudistumaan, niin käydään katselemaan, mitä niille kuuluu. 2018 talvella tehtiin se hakkuu, eli siitä nyt on 5 alkaa 6 vuotta jo. Niin katsotaanpa mitä niille kuuluu. Tässähän se on tämä. Tässä oli semmonen 0,5 hehtaaria oikeastaan tuossa tien tuolla puolella ja sitten tässä pieni alue. Niin tähän jätettiin tämmönen suojuspuusto. Tästä hakattiin pääte hakattiin oikeastaan iso kuusi, mänty, koivu, mettä pois. Ja nyt sinne on jäänyt kuusi aluskasvusta ja näköjään osa noista kuusista on lähtenyt niinkö jo kasvamaan ja väri on vaihtunut. Aluksi ne oli aika vaaleanvihreää, mutta vissiin neulaset vaihtunut ja alkaa olla jo tummanvihreää. Täällä on taas sitten kattoo, niin kyllä sieltä kuusentainta vaan pukkaa. Osassa jo hirveätä vuosikasvainta. Katsotaan miten toi lähtee tuosta luontaisesti uudistumaan. Koivuvesakkoahan sinne niinkö pukkaa, että yhden kerran on raivaussahalla käynyt vähän koivikkoa poistamassa, vesakkoa poistamassa, mutta tähän nyt olisi tarkoitus semmonen sekamettä tästä tehdä. Eli kuusta koivua. Ja käytännössä jos tietenkin tuossa nyt on mäntyä, että saattaa ja tuolla näkyy mäntyä, että periaatteessa siihen voi mäntyäkin sitten tulla jossain kohtaa, mutta kuusi koivikkohan tuosta nyt näyttäisi tällä hetkellä tulevan. Tämä alue tässä oikealla niin harvennettiin. Varmaan ensimmäistä kertaa, se oli todella tiheää koivua. Tässä on vanhaa pellonpohjaa tämä alue. Et siinä on periaatteessa hieskoivikkoa. Paiko on sitten mäntyä tuossa kanssa ottanut tämä alue. Täällä sama homma. Siinä on paikon jykevääkin koivua ja mäntyä. Harvennettiin. Varmaan sekin ensimmäistä kertaa. Näkee, että sinne on kyllä tosi hyvin kuusta ottanut tuonne alas, että tässä voisi harkista tuommoista jatkuvaa kasvatusta. Täytyisi käydä asiantuntijan kanssa tuo läpi, että mitä se tossa niinku tarkoittaisi. Että tää on tosiaan kanssa 5 vuotta sitten harvennettu, mutta ihan hyvin tuolla on vielä tilaa kasvaa kyllä, että ei oo ainakaan minun nähdäkseni nuo latvukset vielä tuo koivikossa ihan niinku yhdessä. Ja taitaa olla aika pitkälle hieskoivikkoa, että sehän ei kovin pitkäikäistä ole ennen kuin se alkaa lahua. Tässä on tätä meikäläisen talvisavottaa. On harvennellut tätä aluetta vielä entisestäänkin. Tähän mennään lähemmäs rantaa, niin tää koivu pienenee. Edelleen siellä jonkun verran mäntyä on tuolla seassa. Ja tännekin näkyy kuusentainta alkavan pukkaa niin tonne aliskasvukseksi, että tähän saattaa jopa niin jollain aikavälillä kuusikko syntyä tuo koivikon alle. Toivottavasti näin. Sittenhän se olisi niin hyvä, että pikkuhiljaa vähentelisi tuon koivun tuosta pois ja siihen kasvasi sitten havupuumettä. Ei nyt tietenkään ihan tuonne rantaan, mutta sieltä jo näkyy pilkistävän maakin. Kyllä se tuo kevät tulee. Käydäänpäs tuossa merenrannassa.
äkkiä se alkaa toi kevät tulemaan. Meillä on jo puujuuret ihan paljon. Joo, tossa menee toi aita. Siinähän on lihakarjalaiduntaa kesäsi tässä vesijättömaalla ja sitten tuossa puolella palstaa. Se oli, tuo aita siirrettiin tohon nyt ja nyt tälle alueelle tässä on joku 2-3 hehtaaria, niin ne ei enää pääse. Tästä menee tuo aita tonne. Joo. Käydäänpäs tossa testaan Tässä ei hirveästi lunta oo. Tää tuuli sen hötylumen tästä poistettu ja ihan käveltävää. Tää on jonkunmoinen latuura tässä. Mutta ei tässä näköjään vieressäkään oo. Joo. Ihan niinkö käveltävässä kunnossa. Käydään kattoon tossa, että vielä ollaan niinkö hieno moottorikelekkaura. Ei tästä tai olla vettä tässä jään päällä. Tämähän on hyvin matala tässä tää lahti. Katsotaanpas. Joo, ei täällä on lunta juuri ollenkaan. Pystyy niinkö jalan liikkumaan, ei tarvi suksia. Ei tässä oo vettä. Tää on ihan jonkun verran. Pikkas. Koirilla kastuu tassut. Ehkä me ei mennä tämän pitemmälle. Siinä olisi vähän polttopuuksi koivua. Tää tehdään haloiksi tuossa keväällä ja ohuempaa. Tuokin pitää vaan pieniä. Joo. Tää on varmaan tässä tää koivikko, niin oisko vaikea sanoa. 30-50 vuotta. Veikkaisin. Se alkaa hieskoivulle ole semmonen. Se juuri siitä alkaa lahuamaan.
Mitähän noi männyt ois? Voisiko olla 30-50-vuotiaat? Ihan hyvä antaa vielä kasvaa. Kasvaa ja kattoo. Kyllä toi koivun latvus näyttää nyt paremmalta. Tää oli todella tihiä ennen kuin tämä harvennettiin, että nyt tuo latvus on 5 vuodessa kyllä niinkö kasvanut. Ja tosi hyvin tuossa kuusta ottanut tuo. Siinä on kans vähän polttopuu-värkkiä. Tuolta pitäisi ajaa sitten. Lumet vähenee, niin tää rankaa tohon kasaan. Käydäänpä vähän katteleen täällä mettikö sisällä. Tellu, tänne! Täällä on aika paljon lunta, mutta tästä nyt menee semmoset jäljet, että tarvii ihan uppuroida lumessa. Katsotaan miten noi koirat pääsee. Sieltähän sitä tullaan. Näkyy vähän kantavan tuo hankikoiran tassua. Joo. Tässä on tosiaan 5 vuotta sitten harvennettu tämä. Ihan hyvän näköistä, ei oo liian ahasta ja latvukset alkanut kasvaa siitä liian tiheestä asennosta, missä tää oli tää mettä. Joo. Tää piti ennakkoraivata, kun tää oli aivan semmoista kasvo. Ihan oikeastaan ei tästä läpi nähnyt. Ja sen jälkeen sitten moto kävi tämä ensi harventamassa. Kyllä ne koirat sieltä vaan tulla jyskää. Tässähän on tossa suorarunkostakin mäntyä. Eihän tää ihan huippulaatusta ole tässä. On niinkö tossakin kattoo, niin tuskin tukkia tuostakaan tulee. Se vaan aivan niinkö ois lenko tuo runko. Tää on sitten jo harvempi kohta tässä. Se on paikon vähän märempää kohtaan. Siitä menee ajoura tonne päin. Mennäänpä takas tohon tielle. Tellu, tänne! Kyllä toi hangenpinta on tippunut. Selvästi huomaa. Koulu lämpimämmät kelit. Hyvä. Tuppa tänne. Joo.
Tästä alkaa tää suojuspuuhakkuu, puolihehtaarinen. Tää nyt on jätetty luontaisesti uudistumaan tähän. Ja sekamettää tavoitellaan. Tässä tosiaan noin lihakarja laidunti 4 vuotta, että ei sinne niinkö oo. Tai paikon on ainoastaan sitten pieni taimi pystynyt juurtumaan. Et nythän se periaatteessa on mahdollista, kun siinä ei enää niinkö sitä mekaanista rasitusta se nautakarjan lauma taholta tulee, että onneksi tuossa oli kuusi aliskasvusta, että siihen jonkunmoinen kuusikko tulee ja koivuhan tietenkin, hieskoivu siihen lisääntyy. Kyllä siihen niinkö puustoa tulee. Tää nyt tässä ensi kesänä taas tää raivurilla käydä läpi ja kattoo miltä se näyttää. Tällä puolella sama homma. Tässä nyt on toi kuusi alikasvus isompi, mutta osa näyttää vielä, että ei ole minkäännäköistä. Ja on varmaan tosi vanhaa toi kuusi tuossa, mutta hyvinkin se voi siitä innostua kasvamaan ton koivikon alla. Tähän asti tulee toi hakkuu. Sitten tässä alkaa tommonen, onko tää nyt sitten taimikko, alkaa olla nuorta mettää tässä palstan pohjoisreunalla. Nuorta mettää ainakin tossa. Niin. Tämmönen palstakierros tänään. Pistäkääpä kommenttia miltä vaikuttaa ja mitä ajatuksia. Lähinnä toi suojuspuuhakkuu ja miltä se teidän mielestä näytti, että uudistuuko siihen mettä luontaisesti. Periaatteessa nyt kun siinä ei ne lehmät enää laidunna, niin siihen voisi käydä kuusentainta istuttamassa. Muutama, esimerkiksi 100 tai 200 tainta. Sehän äkkiä ottaisi tossa ton taimikon kyllä. Se on niin viljavaa maata tuo. Hei, palataanpa juttuun ja kiitos kun kattelit videon ja pistäkää peukkua ja tilatkaa kanava, jos nyt tämmöiset jutut kiinnostaa. Palataanpa juttuun, moro!